Edustaja Vehkaperä. Puhemies, Liikenneviraston suunnitelmat suurten tiehankkeiden uudelleen arvioinnista on otettu aika tyrmistyneesti vastaan Kehä Kolmosen ulkopuolella. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että maakunnan tärkeimmät tiehankkeet vuoden 2016 jälkeen ovat uudelleen arvioinnissa, mutta myös taloudellisessa arvioinnissa. Ministeri Kyllönen, tätäkö se pitkäjänteinen liikennepolitiikka oikein on? Maakunnissa näitä suunnitelmia esimerkiksi Pohjois-Pohjanmaalla valtatien 4 kohdalla on tehty vuosia, niin aiotaanko nyt laittaa romukoppaan nuo tärkeät suunnitelmat, ja kun meillä on sanottu, että tie olisi toteuttamista vaille vaan valmis, kunhan rahat saataisiin. Hyväksyttekö nyt tuon 1 miljardin leikkaukset, joita nyt Liikennevirasto on esittänyt seuraavien suunnitteluvuosien hankkeiden osalta? Ministeri Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, olen ikäni elänyt ja kasvanut keskustalaisessa maakunnassa ja ymmärrän, että on vaikea käsittää sitä, mikä ääneen sanotaan. Perusasia. Liikenne- ja viestintäministeriö ei ole valmistellut tätä muistiota eikä myöskään antanut mandaattia minkään miljardileikkauslistan tekemiselle. Tuliko ymmärrettäväksi? Toivoisin niin, että kun käydään läpi yksittäisiä yhteysvälihankkeita, niin huomioitaisiin uusi liikennepolitiikka, joka haluaa katsoa koko liikennejärjestelmää kokonaisuutena. Perusajatus on se, että sillä samalla rahalla, mikä me käytetään tänä päivänä, pystytään saamaan enemmän ja toteuttamaan hankkeita myös alueellisesti tasapainoisemmin ja tasapuolisemmin. Edustaja Vehviläinen. Minä kyllä haluan nyt sanoa teille, ministeri Kyllönen, että te kiemurtelette irti julkisuuteen tulleesta hankelistauksesta, joka tarkoittaa 1 miljardin euron leikkauksia maakuntien tiehankkeista, ja pidän sitä kyllä erikoisena. Eihän Liikennevirasto sitä omasta päästään ole keksinyt. Tässä on julkisuudessakin ollut, tänäänkin lehdissä oli, että mitä siinä muistiossa sanotaan, ja siinähän sanotaan sillä tavalla johdannossa ja esipuheessa, että liikenne- ja viestintäministeriön pyynnöstä tehdään ja viitataan vielä jopa 8 hankkeeseen, jotka ovat tämän vaalikauden jälkeisiä hankkeita. Minusta se ei ole totta, mitä te tässä sanotte, ja minä pidän sitä ihmeellisenä, nyt kun olen perehtynyt myös siihen puheisiin, mitä olette eduskunnalle täällä sanonut selonteon käsittelyn yhteydessä. Niin itse asiassa tehän olette kovastikin korostaneet tätä uudelleenarviointia hankkeiden osalta. Ja me ainakaan keskustassa ei ole sitouduttu kyllä sellaiseen selontekoon, jossa lähdetään miljarditasolla leikkaamaan näitä hankkeita. Ja nyt haluan teiltä kysyä, että mitä tulette tekemään tälle Liikenneviraston linjaukselle, mitä sieltä on tulossa tämän muistion osalta? Ministeri Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, koska en ole ohjeistanut Liikennevirastoa laatimaan mitään miljardileikkauslistaa, niin sinä päivänä, kun minä saan sen listan käsiin, niin minä tulen repimään sen 1000 kappaleiksi. Ja vielä poltan ne kappaleet. Ja sanon tässä sen, että jos puhemies vaan sallii, niin havaitsin kyllä äskettäin, että entinen liikenneministeri Vehviläinen antoi erittäin vakavan huomautuksen ja hyvin ilmiselvästi sanoi, että minä olen valehdellut eduskunnan. Ja täytyy kyllä tässä vaiheessa esittää jo erityiskiitos ex-liikenneministeri Vehviläiselle siitä vahvasta tuesta, mitä on annettu liikennepolitiikan eteenpäin viemisessä ja liikenneministerin tehtävien hoidossa jatkossa eteenpäin. Kiitos, viesti on tullut perille. Edustaja Vehviläinen. Minä en ole todellakaan sanonut sellaista, enkä käytä sitä sanaa. Ja jos te olette sillä tavalla ymmärtäneet, että puhuisin, että ette puhu totta, niin myydän kyllä sitä teiltä anteeksi. Mutta sen sanon, että minä en ole tässä salissa ainoa henkilö, jolle tämä eilinen julkisuuteen tullut lista olisi ollut ihmetystä herättävä. Ja voin sanoa, että ei pelkästään tällä viikolla, vaan pitkin syksyä ja täällä myös budjettikäsittelyssä te otattelitte edustaja Kanervan kanssa myös näistä, että mikä on mitäkin ja mitä uudelleen arvioidaan. Täällä on yli hallituspuolueen rajojen ja myös oppositiossa ollut laaja ihmetys siitä, että mitä te oikein tarkoitatte. Sen takia tässä nyt näitä asioita tivataan ja toivon, että vielä täällä opposition edustajalla voi olla mahdollisuus jatkossakin tivata.
Ja ministeri Kyllönen. Arvoisa herra puhemies, toki me voidaan jokainen päättää, että tehdäänkö suomalaista liikennepolitiikkaa Ilta-Sanomien kirjoittelun perusteella vai tehdäänkö sitä sillä perusteella, mitä eduskunta ja hallitus on linjannut liikennepoliittisessa selonteossa. Itse lähden siitä, että sitä työtä tehdään liikennepoliittisen selonteon linjausten pohjalta ja niiden yhteisten pelisääntöjen pohjalta, mitä hallitus ja eduskunta on päättänyt. Edustaja Lapintie. Herra puhemies, ministeri Kyllönen nyt aika selvästi kyllä sanoi sen, mikä Varsinais-Suomessa ja Satakunnassa on huolettanut, eli tämän valtatie 8 osalta, ja olen itsekin yhtynyt siihen huoleen, koska se on liikenneturvallisesti hyvin vaarallinen ja siellä tapahtuu kuolonkolareita ja se on erittäin vakavaa. Ja